Ensemble Gamut. Hei! Me ollaan Ensemble Gamut! Joo, mahtavaa, että löysit meidät. Jee! Me ollaan vaan tämmönen kokeellinen kollektiivi. Ja mulla ei yhtään enää muista kukaan mitä mun pitäisi sanoa. Tänä voit tukea meitä. Joukko... Ottakaa sun, mä en vieläkään muista mitä mun pitää sanoa. Sun ei... Mun mielestä ei tarvitsisi... Alusta vai... Me ollaan äärimmäisen kiitollisia tuestasi, vaikkakin piivaka... Mutta uskotaan vahvasti, että tämä musiikki koskettaa teitä yhtä vahvasti kuin se koskettaa meitäkin. Alkaa olla puolta uudesta. Sama juttu. Sama uudesta. Okay. Toimimme tietysti todella marginaalissa, mutta uskotaan vahvasti, että tämä musiikki koskettaa teitä yhtä paljon kuin... Vaikkakin, no nyt minimokottelet hän jonnekin aivan muualle siinä. Mahtavaa, kiitos kun katsoit tämän Ensemble Gamut. Kiitää! Ai, okei, okay, joo, mä olin, joo, mä en saanut kiinni sun, niin kuin...